päivää. Nyt olisi pikku jetti, oho, ei siihen voinutkaan nojata. Jetti juttu. Kattokaa, kun löysin hyvän kokoiset liivit tuolta, ettei teidän tarvi vinkua. Nappasin tuosta veneestä vaan joku, niin en katsonut minkä kokoiset on. Nämä on jollekin hoikille ihmisille. Löysetään vähän, niin henki kulkee noin. Polaris. Oota, luntataan. SLTX. 3-pyttynen, 1050-kuutioinen, 3 karburaattorilla. Ja oire käy tyhjäkäyntiä ja menee täysiä, mutta välistä kuollut. Ryyppy päällä kuulemma toimi. Taikka siis lähti kiihtyyn aina kun hölläs, niin se välialue sieltä. Eli se alapää sakkas. Sen verran tutkin, otin kaasarit pöydälle, synkkasin ne, pistin johonkin säätöihin ja sitten räpläsin noi kiihdytyspumput. Tässä on sellaiset pillit, mistä se pruittii bensaa painelee. Niin sain nekin pelaan ja sitten toiveena, että nyt se toimisi. Tultiin tähän, niin johan sitä sai avata sitten, siellä oli, mitähän ne oli, 1,5 kieppiä auki vai 2 kieppiä, niin nyt on varmaan 3 kieppiä tai 3,5 kieppiä alaseokset auki. Niin nyt rupeisi toimii. Mä käyn ajaan pienen lenkin, koitan itsekin, stuntmani veti muut pätkät. Katsotaan kaasareiden synkkauksesta pätkä, mä selitän kuivalla maalla, kuinka se tämmöisiä voidaan kotikonstein tehdä, ettei tarvitse sitä semmoista imumittaria, mikä lyödään aina siihen kaasariin. Se voi tehdä ihan okuläärillä, silmällä. Katsotaan, osaanko mä vielä ajaa tämmöisellä jätskillä. Mä oon tämmöisellä joskus ajellut, uskokaa vaan. Pistetään toikin tossa toi remmini. Tää on hyvä olla, ettei tarvi uida niin saatanan pitkään, kun putoo kyydistä. Tai mitään muuta iloa siitä ei oo. Hei hei! Toimiihan se. Ehkä pientä houkuttelua vielä. Joo, en tiedä. Tässä on kompassi, mä menen pohjoiseen. Ja vauhtia 68 kilometriä tunnissa, ei kun mailia. Joo, missä täällä on? Vastaanottokomitea. Tyhjäkäyntiä isommalle. Nyt kastuu sokka. Katsotaan tyhjäkäynti. Näyttää 1000. Noin ja sitten se sammuu. Saa olla vähän isommalla. On vähän turhan pienellä. Säädämme vielä hieman.
ilmeisesti se kulki. Kyllähän se tämmönen vanha 2000 alkupuolelta kulkee kyllä ihan liukkaasti ja tällä voi vähän leikkiäkin. Tää ei ole niin semmonen kankea, iso, painava möhkö, niin tällainen voi vähän oikeasti pelleillä. Ja niitä tarviiko niillä aina pelleillä? No mitäs näillä muuta tehdään? Ajetaan suoraan saareen ja takaisin eväitten kanssa. No niin varmaan. Joo, mutta näytän nyt sen, että mitenkä te pystytte synkkaamaan ne kaaserit tästä niin, ettei tarvi niitä imumittareita. Semmosia, mitkä semmoset simpukat, missä on viisari, niin pistetään tuohon. Ei tarvi sitä. Löytyy täältä ruuvit. Katsomme. Eli synkkausruuvi löytyy tuosta. Tuossa. Ja sitten toinen on tuolla. Ja tyhjäkäynti sormiruuvi löytyy sitten taas tuolta takaa. Tuolla ei näy nyt kuvissa, ei ruveta purkaa nyt sen takia. Ja sitten se tehdään niin, että pyöritetään toi tyhjäkäynti ihan pois päältä. Ja katsotaan, että vajeri ei pitele. Ja sitten katsotaan tänne kurkkuihin. Tänne. Sinne. Sillain, että jokaisesta näkyy toi läppä tuolla pohjalla. Tuolla syvällä. Tuolla. Siellä näkyy pieni rako nyt. Tuolla näkyy pieni rako. Tuolla. Tuolla noin. Näettekö? Juu, näette. Niin se säädetään kiinni kaikista. Eli tyhjäkäynti pois päältä. Ja sitten katsotaan, että ne läpät menee kaikki kiinni. Että sinne ei jää yhtään rakoa. Ja sitten pikkusen liikutellaan sitä kaasua tosta taikka tuolta. Otakaa vaijerit irti, jos ne haittaa. Liikutatte ja katsotte koko aika niitä kaasarin läppiä, että ne lähtee aukeen kaikki samaan aikaan. Ja sitten kun olette päässyt siihen, niin sitten säädätte sitä tyhjäkäyntiä sieltä, rautatte ja katsotte, että ne on suurin piirtein silmällä saman verran kaikki auki. Näin pääsette aika lähelle totuutta ilman sitä mittaria. Se on näissä aika tärkeää, että se toimii sieltä alapäästään, että ne on suurin piirtein synkassa. Ne ei tarvi tällainen nyt ihan just, mutta riittävän lähellä. Ja tässä on nyt, olisikohan ne nyt 3,5 auki alaseokset. Tässä ei ole muuta kuin alapään seoksen säätö. Löytyvät täältä, katsotaan vielä kuva täältä, niin löytyy tuossa, siihen on laitettu tuonne letkun pätkä, näette, ja tuolla on sitten oikein pitkä letku, että sitä pystyy pyörittelemään. En tiedä saako sieltä nyt oikein kuvaa tuolta, mutta se on tuo samassa kohtaa niissä kaikissa tuossa kyljessä. Vähän hankala paikka, mutta joo. Pistäkää vaikka just ollaan joku letkun pätkä sinne ja vaikka siihen viiva, kynällä valkoinen viiva, niin vähän pysytte kärryillä, että miten olette pyöritellyt, kun se joutuu vähän sormikopelolla tekemään hyvin ahdas paikka. Joutuu niinku täältä puolen pistää välillä käden ja välillä tuolta ja nämä on vähän ahtaita, mutta sillain se menee. Ja sitten siinähän on tietysti päällä tää roiske, tämmönen systeemi ilmanputsarikotelo, ettei kaikki vesi mene sinne. Mutta sitäkin voi joskus mennä. Joo, semmonen oli säätöhomma tässä. Ja sit niin, tossa näkyy ne kiihdytyspumpukkin, niin nuo pillit. Tossa, niin kun täältä painaa ja runttaa kaasua, niin noin ne ruittasee sieltä. Noin. Ja ne oli kans mykät, nyt ne toimii. Niin tässä on vielä semmonen, että se, jos tyhjäkäyntiä antaa käydä hetken ja painat kaasun pohjaan, niin se vähän miettii ja sit se lähtee. Mutta jos tekee tollain, niin se lähtee saman tien. Pikkusen houkuttelee kaasulla, niin sit pelaa. Ihan riittävän hyvä. Pystyy ajelemaan ihan komeasti ja leikkiä pelleille. Tällainen juttu. Ja sitten kaikille innostuneille veneiden ohjausten korjaajille tiedoksi, Vevorilta on tullut paketti. Siitä tulee juttu kohta puoliin. Ei varmaankaan asenneta vielä sitä, mutta se menossa tuohon marinoon. Mutta kumminkin.
Minä pistän tämän nippuun ja lähden iltapuurolle ja pisulle ja pesulle ja maaten. Se on moi.